Mitä sä luulet, että kuka tänne voisi muuttaa? No. Joku tanssija. Tai tanssimista. Ne opiskelee Hesassa. No joku tämmönen, joka haluaisi käyttää. Joka haluaisi käyttää tuota studiota. Ajatteletko se vaan rahana? Mulla on syyllisyyden tuntu siitä, että mä asutan varsinaisessa talossa. Onko se energia hukkaa vai mitä se on? Röystäilyä. Porvarillisuutta. Kuka ihminen se on? Se on ihan riittu, jos olisi lapsia, niin sitten tämä yhteisöllä olisi toisenlaista, jos sillä ei olisi lapsia, ja pantaisi tuo keittiön oli kiinni. Kuisto kuuluisi sinne. Mä pidettäisi kuistina nyt rattusotossa. Ja se olisi yksi ihminen. Tai pariskunta ilman lapsia, niin voisi ajatella, että vuokraista on iso huoni ja sitten vieras. Ja sitten käyttö oikeutta tuohon tanssille. Ja sä pitäisit työhuoneistossa. Ja silloin sun olisi myös työrauhassa. Kun tää ovi suljettaisi, niin lapset ei juoksi siihen. Vai sä tiedät, niin pesukoneet me jouduttaisiin käyttää käyttämään siellä, mutta toisaalta ne saisi käyttää tiskikoneet. No niin, voi sitten ketä ne on ja mitä ne haluaisi jakaa. Ja pojat sitten taas, sitten kun haluaa mennä naimisiin, siellä mennään niin nuorena naimisiin, ehkä siinä jo 15 ikäisenä voi alkaa sopivaa tyttöystävää ja puolisoa. Niin, niin sitten kun poika on päättänyt, että kenen kanssa hän haluaa mennä naimisiin, niin sitten tulee kiire opetella miehen työtä. Sitten pojat lähtee ahkerasti ja innokkaasti isän kanssa kyntämään ja kyllämään, että sitten pystyisi oman perheen elättämään. Mä rupesin keräämään noita meidän matkadokumentteja. Ja sitten mä avaan Lean passin ja se on voimassa 14.7.2021 asti, eli tämä on vanha. Tämä on kahden päivän jää perästä lähdössä. Meillä on, tänään on sunnuntai. Mä ajan tärissä. Niin sitten tuolla lukee kyllä Googlen kautta, että Express-passin saa niin, että sen toimittaa kello 11 poliisilaitokselle tai kello 9 aamulla netin kautta ja saa samana päivänä kello 15-16. Eli huomenna meillä on kirjan julkistamistilaisuus koko päivän ohjelma ja me pitää hoitaa tämä passi. Tämä nyt kertoo tästä meidän tilasta. Mä en ole sanonut, että